1984 televisiossa oli levyraati ja musiikkia kuunneltiin C-kasetilta. Silloin sai alkunsa myös Mikkelin toimistoautomaatio. Vuodet vieri ja tuli ATK:ta, Dossia ja Bossia. Tämä yritys keskittyi Canoniin. Myytiin kopiokoneita, kirjoituskoneita, fakseja ja laskimia. Tietokone lerppuineen ja korppuineen oli silloin nykyaikaa ja internet vain armeijan ja yliopistojen käytössä. Edistyksellisimmät pitivät yhteyttä asiakkaisiin kätevällä NMT-puhelimella. Vuonna 1994 Mikkelin toimistoautomaation puikkoihin tarttui Armi Salo Oksa, joka laajensi palvelukonseptia ja kehitti myyntiä. Päämiehistä tuli yhä tärkeämpiä kumppaneita ja osaaminen omassa joukossa lisääntyi. Vuosituhannen vaihteessa yrityksemme sai nimen Marski Data Oy, ja vuonna 2007 päätimme vastata asiakkaiden muuttuneisiin avun tarpeisiin aloittamalla operaatio Työrauhan turvaajan, kokonaisvaltaisen asiakkaan työrauhaa takaavan palvelukonseptin. Ymmärsimme jo silloin, että asiakkaallamme on tarpeeksi ajateltavaa omassa liiketoiminnassaan ilman, että heidän tarvitsee huolehtia työvälineistä tai laitteiden toimivuudesta. Otimme tehtäväksemme taata, että tekijällä on työrauha. Työrauhaa tarvittiin myös muualla Itä-Suomessa ja avasimme myymälät Savonlinnaan, Joensuuhun ja Kuopioon. Marskidatassa ammattitaitoisen henkilökunnan arvostus on ollutkin yksi tärkeimpiä tekijöitä hyvän palvelun takaamisessa asiakkaillemme. Hyvin tehty työ on huomattu myös muualla. Meidät onkin valittu monta kertaa vuoden parhaaksi työpaikaksi sekä Canonin vuoden Business Center jälleen myyjäksi. Tänään olemme 50 työntekijän motivoitunut tiimi, joka takaa, että asiakkaamme voi keskittyä omaan työhönsä missä ja milloin vain. Kumppaneiksemme olemme valinneet laite- ja ohjelmistovalmistajat maailman huipulta. Työrauhaa on, että työvälineet ovat kunnossa ja toimivat, päivitykset ajan tasalla ja tiedot turvassa ja aina saatavilla. Oli kyse sitten laitteista, tarvikkeista, ohjelmistoista tai huolto- ja ylläpitopalveluista. Me räätälöimme palvelut ja tuotteet aina asiakkaan tarpeiden ja toiveiden mukaan. Meille yksikään asiakas ei ole liian pieni tai liian suuri. Tulevaisuutta emme voi ennustaa, mutta lupaamme olla ensimmäisenä kiinni alan teknologisessa kehityksessä. Me olemme asiakkaalle paikallinen liiketoiminnan tuki ja turvaaja. Kustannustehokas kumppani myös tulevaisuuden haasteissa. Tämä siksi, että sinä voit keskittyä olennaiseen. Thank you.